Noniin. Mä lupasin Tanjalle kuvata video, kun meillä menee kaaleja vahvisteena. Mä äsken syötin kukkakaalia ja parsakaalia sekaisin. Täällä ei tää olla kuin tää vihreä versio, mutta se toimii oikein hyvin vahvisteena. Katsotaan. Tää toi piikihihna on ihan helpompi. Siellä myös tulee tänne, hienosti. Sitten kaalia. Kehiin. Tuosta. Noin. Sinne meni. Mahtui sitten piikihihnan. Edelleen tulee kaalia. Ja sinne meni. Ja koira takaisin. Istu. Tän. Maahan. Vahviste. Mä nyt saan. Maahan. Se oli ihan hyvä. Se oli siellä. Maahan. Jep. Maahan. Mennä, tule. Näitä loppuu, kuulkaa kaalit. Tosiaan laitoin eri pussukkaan kuin lihat nämä kaalit, että niihin ei ole minkään valtakunnan lihamakua mennyt nyt sitten sekaan. Näin. Tuolla on valkoista kaalia. Ei nyt sitten mitään. Noniin. Ja sinne se meni. Ja kaalia on enää päässä. Hyvä. Tämmönen. Kaalinenä.